Ovat tuuli ja ankararäntäsade eivät näyttäneet haittaavan, kun kannattajat saapuivat kansanliikkeen presidenttiehdokkaaksi lähteneen Paavo Väyrysen kampanjatilaisuuteen. Väkeä ei ollut yhtä paljon kuin edellispäivän mediatapaamisessa Helsingissä, mutta mukana olleet olivat sitäkin innokkaampia. Väyrynen itse uskoo vahvasti, että presidenttikisassa käydään toinen kierros. Ilman muuta tulee toinen kierros, en aio voittaa ensimmäisellä kierroksella, hän totesi. Väyrysen kannattajakorttien keräjät tekivät hurjan loppukirin. Alkuviikkoon mennessä kerättyjen korttien lukumäärä nousi 27 000. Kortteja pitää olla 20 000, jotta henkilö voi asettua kansanliikkeen ehdokkaaksi. Korttien keruu oli kova työaikein vaihe on nyt ohi pääseminen presidenttivaalin toiselle kierrokselle ja sen voittaminen on helpompaa, hän vakuutti yleisölleen. Väyrynen kertoi, että hän on kampanjaväkensä kanssa tavannut satamäärin suomalaisia, jotka ovat kertoneet täyttäneensä Sauli Niinistön kannattajakortin. He aikovat kuitenkin äänestää minua, vaikka eivät voineetkaan enää täyttää minun korttiani. Tasavallan presidentti Sauli Niinistö on selvästi mielipidemittausten tähti, mutta siitä Väyrynen ei ota paineita. Niinistön etumatkaan vaikuttaa se, että hän hyödynsi sataprosenttisesti Suomen satavuotisjuhlat. Muu valtiollinen johto oli kokonaan sivussa julkisesta juhlinnasta. Tämä vaikutti hänen suosioonsa, väyrynen latasi. Väyrynen on sitä mieltä, että kunhan kampanjat tästä käynnistyvät, niin mielikuvat murenevat. Silloin tulee esille kunkin ehdokkaan ja hänen taustavoimiensa poliittinen linja ja se ratkaisee. Väyrysellä riittää kiirettä. Hän aikoo vielä tämän vuoden aikana käydä noin 30 puhetilaisuudessa eri puolella Suomea. Tavoite on, että käyn kaikissa maakunnissa vielä ennen vuoden vaihdetta. Pääpainokampanja työssä on luonnollisesti ensi vuoden puolella. Kimmo Penttinen kansanliikkeen ehdokkaana oleva Paavo Väyrynen pyrkii tasavallan presidentiksi neljättä kertaa. Nämähän menevät jo rutiinilla, Vuokko Väyrynen naurahti, hän kiirehti miehensä kampanjan avajaisiin hoitovuorosta. Olin hoitamassa lastenlapsiamme. Pienen joulutauon Väyrysen perhe pitää kotona Tuusulassa. Vokko Väyrynen aikoo olla mukana aktiivisesti kampanjassa vasta ensi vuoden puolella. Paavo Väyrynen on nyt ehdolla presidentiksi neljättä kertaa. Entä jos presidentin linnan ovet eivät aukea vuonna 2018, aiotteko olla vielä ehdolla viidennen kerran? Katsotaan sitä sitten kuuden vuoden päästä. Jorma Grönlund Ylöjärveltä saapui linja-autolla Tampereelta. Hän on ollut kampanjan yksi aktiivisemmista korttien keräjästä. Koossa on yhtä vaille 1360 korttia. Vielä maanantaina sain kerättyä kahdeksan korttia. Grönlundilla on ollut käytössään yksinkertainen resepti kannattajakorttien saamiseksi. Hän on ottanut ihmisiä hihasta kiinni ja alkanut jutella. Kortteja on ollut mukana taskussa. Lapista kotoisin oleva Mika Aska on ollut Paavon joukoissa kuntavaaleista lähtien. Hänen kontollaan oli kampanjan avauksessa Paavomukien myynti. Mukeja on tilattu lisää kahdeksan laatikollista eli yhteensä liki 500. Ne ovat menneet hyvin kaupaksi. Väyrynen kertoo, että suosituin on niin sanottu kuningasmuki, joka tehtiin euvaaleja varten. Hyvänä kakkosena tulee muki, jossa pariskunta hymyilee yhdessä. Kampanjassa aktiivisesti mukana oleva Pia Kattelus Seinäjoelta kertoi saaneensa kentältä paljon viestiä siitä, että nyt on tulossa todelliset vaalit. Kimmo Penttinen Paavo Väyrynen avasi kampanjansa Helsingissä.